Mä olin päättänyt, että mä haluan laittaa nämä korvikset, kuuttaret, ja sitten mä tajusin, että nämä on niinku Kalevala-korvikset, ja sitten se tuntui jotenkin merkitykselliseltä. Nämä on niinku perintöä mun äidiltä. Et varmaan liittyy jotenkin silleen mun äiti-tytär suhteeseen ajatus Kalevalasta. Mut mä suhtaudun Kalevalaan niinku silleen teoksena kanssa aika kriittisesti. Tai on tullut pohdittua kotimaisen kirjallisuuden kursseilla, historiakursseilla erityisesti just sitä, että et ei se ehkä ollut ihan fresh, mitä se Elias Lönnrot keräili niitä tekstejä, oli sit silleen, että tämä on nyt minun teos, ja sitten me ollaan myöhemmin, että okei, Elias Lönnrot tosi cool kärsit Kalevalan, että eihän se ihan ollut niin, että hän kyllä keräs se, mutta mun mielestä ehkä, mä ajattelen ehkä, että kans silleen pitää antaa krediittiä sille jotenkin, että mistä se on se kaikki teksti ja tieto, mitä Elias Lönnrot keräs. Mä en ole oikeastaan lukenut Kalevalaa ikin kokonaan, mut kyllä se niinku on aika tuttu tekstinä.